Onnittelut kilpailun voitosta. Kuinka päivä sujui? No ihan hyvin, että oikeastaan joka pätkällä vaihdetaan vähän ohjelmaa. Että ykkösellä saatiin 3-kilsainen maali ja auto kiinni ajettiin perässä. Ja kakkosella sama homma oli lumipöllyä jo pätkän lopussa eessä. Ja sitten vielä kun lähdettiin vanhoilla renkaalla sinne, niin hän kuoriutui ihan täysin sen kakkosen jälkeen. Että vähän semmoista. Ja no kolmonen siellä saatiin yksi auto kanssa kiinni ja ajettiin pätkällä ohite. Sitten nelosella vielä käytiin lumihangissa sammu auto sinne, mutta onneksi lähti sitten käyntiin ajamalla pois, ettei sen pahempaa, mutta muuten ihan hyvä päivä. Tuo ykkönen, kakkonen, oikeastaan vielä kolmonenkin oli ihan ok, mutta kyllä tuo viimeinen pätkä niin oli kyllä ihan kamala, että kyllä se kuuluu johonkin enduropoluksi eikä tänne ralliin.